mun kiinnostus niinku jääkiekkoon lähti varmaan siitä, kun mun veli pelasi jääkiekkoa ja iskä pelasi jääkiekkoa. Siis niitten perässä, varsinkin veljen perässä. Pihapelejä aika useasti, koska no sen kaverit tuli aina meille pelaa, niin sit mä menin aina sinne mukaan. Et kyllä ne mut ihan hyvin otti aina mukaan. Et kyllä mä sain aina tulla sinne, että kyllä ne aina tarttis pelaajia. No mä varmaan pelaan jääkiekkoa siksi, koska no jäällä oleminen muutenkin on ihan sikakivaa ja saa olla kavereiden kanssa, se on tosi iso juttu, että aina näkee kavereita hallilla. Ja tuolla joukkueessa on kuitenkin sellainen yhteishenki ja sellainen, että sinne on aina kiva tulla ja sitten ne piristää, vaikka sulla on huono päivä ja aina saa hyvälle tuulelle. Jos mä saisin niinku päättää, niin ehkä Ovechkinin laukaus olisi sellainen, että sen mä voisin ottaa itselleni. Telinevoimistelua mä aloitin harrastaa tyyli samaan aikaan silloin, kun mä aloitin pelaa jääkiekkoa myös. Ja ne meni kyllä ihan hyvin rinnakkain, että molemmissa treeneissä mä kävin niinku viikoittain. Ja no se alkoi sitten jossain vaiheessa, kun mentiin koko ajan ylemmäs niinku molemmissa lajeissa, niin sit se alkoi vähän ärsyttääkin, että joutui jommasta kummasta olemaan pois. En mä tiedä, jääkiekko vaan vei niinku se voiton. En mä tiedä, mikä siihen vaikutti sit niin paljon. Treenivoimistelu on auttanut mua tosi paljon jääkiekossa, varsinkin niin kuin, sieltä tuli niin kuin, tosi hyvä pohja niin kuin, kaikelle tekemiselle jääkiekkoa. Et kaikki liikkuvuudet ja niin kuin, just lihaskuntoa, ja siis se auttoi niin kuin, tosi paljon. Nellinkipinä urheiluun syttyi näissä maisemissa. Lohjalla Harjun urheilukentän kupeessa kasvaneelle nuorelle tytölle jääkiekko oli pienestä pitäen intohimo. Urheilullisessa perheessä innostettiin, kannustettiin, tuettiin liikkumaan omin ehdoin. No perheellä on ollut niin kuin iso merkitys. Ne on vienyt treeneihin ja tehnyt ruokaa kotona ja pessyt pyykkiä ja tällainen. Ja tukenut joka asiassa. Et on ne ollut sit niin kuin hyviä hetkiä tai huonoja hetkiä, niin ne on aina ollut niin kuin mukana. Totta kai sillä lailla arvostaa, että mä oon saanut aina tehdä omat päätökset, että ne ei ole niinku mitenkään koskaan painostanut. Et kun mulla oli kaksi lajia, niin mä sain päättää, että se on ollut sillä lailla, että mä oon saanut itse tehdä omat päätökset. Joo, no siis pelipäivisin, niin vakiokoppi oli aina periaatteessa tämä neloskoppi. Sitten mun paikka oli täällä oven takaa aina. Meitä pelas muitkin tyttöjä täällä joukkueessa, niin poikeenkaan, niin sitten oltiin yleensä tässä penkillä. Kyllä mä luulen, että se nelillä on se on vaan niin kova intohimo tuohon lajiin, että se on sitä vienyt eteenpäin. Että tykkää lajista, niin eikö se ole siinä. Et yleensä sitten tappiohetkellä niin parempi on olla ensin puhumatta yhtään mitään ja odottaa, että se pelaaja tekee sen aloitteen. Että niin se on meillä toiminut. Että yleensä siihen saattaa mennä tunti jos toinenkin tai ehkä sitten seuraavana päivänä palataan sit niihin tuntemuksiin. Siinä kohtaa on ihan turha mennä ärsyttämään yhtään millään kommentilla, että kyllä ne sitten rupeaa itseä avautumaan, kun rupeaa siltä tuntumaan. Kyllähän tietenkin tuo meidän sijainti tuossa, että tästä on varmaan, olisiko kilsan verran mäki ylös tähän hallille, ja tässä on kuitenkin urheilukentät pururata kaikki vieressä, niin totta kai on auttanut, että ne on päässyt kulkemaan yksinkin sitten, että pyörällä ja kävellen ja pulkkaa vetien. Ja sitten kun on ollut niitä ylimääräisiä jäitä, niin sitten on voinut vaan lähteä, eikä ole tarttunut, jos ne on ollut aikaisemmin, niin ei tarttunut niin kuin odottaa kyytiä tai mitään, että on päässyt itse. Ja koulusta päässyt tuosta, kun kamat on ollut hallilla, niin suoraan kävelemään koulusta tähän yleisöjäille. Että totta kai siitä on ollut iso apu. Kalle on tässä. Kalle? Mun mielestä Nelli on kyllä ihan parhaimmillaan näissä tiukoissa peleissä, että se yleensä kyllä onnistuu niissä parhaiten. Että ennemminkin on niin, että sitten kun on vähän heikompi vastustaja, niin on ehkä pikkasen vaikeampi sit saada sitä ihan täyttä latinkia päälle. 16-vuotiaan nuoren jääkiekkoilijan elämä täyttyy treenaamisesta ja koulunkäynnistä. Harjoitukset alkavat ennen aamukahdeksaa Espoossa. Aikamoinen pakkaus, että kun mä ensimmäisen kerran hänet tuossa kesällä näin tuo jäällä ja kyllä mä olin oikein niin kuin ihmeissäni, että tosiaan 16-vuotias, että
tekee tämmöisiä asioita siellä. Ihan niin kuin hän olisi ollut siellä jo 10 vuotta aikaisemmin, että sen verran kokemusta siellä. Tällä vähällä tuntemuksella, niin mun mielestä hänellä on vielä hyvä pääkin, sellainen pelaajan pää. Että, ja ainakaan voi olla, että se on sitä nuoruuttakin, ettei niin kuin turhaan jännitä vielä. Valmis haastamaan näitä vähän vanhempia, kokeneempia pakkeja. Iso tulevaisuus on siinä hänellä edessä. Varmasti on selkeä päämäärä, missä se sitten onkin, mutta että kyllä hän sinne pääsee. Aamulla kun mä herään, niin sit mä ehdin vaan yleensä syömään aamulla ja sit heti hallille. Ja ei siinä sitten hallille pikkuset lämmöt ja sit jäälle. Ja jäitten jälkeen nopeat loppulämmöt ja kouluun. Nelli Laitinen, syntynyt 02. Olen yllättynyt, jos maailmasta löytyy parempi 02 syntynyt puolustaja. Hämmästyttävän kypsä noin nuoreksi naiseksi henkisesti ja hämmästyttävän kypsä pelaajana myös. Itseluottamus on niin kuin 10 vuotta vanhemman tasolla, mikään ei kylmää. Se nähtiin tuolla nyt, kun pelasi joka kertaa maailman parhaita vastaan marraskuussa Four Nationsissa Kanadassa. Totta kai vielä tarvitaan pelivuosia. Mennään eteenpäin. Yksi olympiadi, niin hän on omaa potentiaalia olla tulevaisuudessa 4-8 vuoden sisällä niin ostaas pakki arvokisoissa. Ei mulla sillä lailla mitään isoa mottoa niin kuin mun elämässä, mutta siis en mä tiedä, ehkä sellainen, että on niin kuin positiivinen ja iloinen, niin musta tuntuu, että se vie niin kuin aika pitkälle. Mielestäni Nelli on kunnianhimoinen ja valmis tekemään töitä omien unelmiensa eteen. Nelli on tommonen rento ja hauska, oikein hyvä kämppis. Nelli lähtee välillä, vaikka meillä olisi vapaa päivä, niin tosi aikaisin salille. Ja mä jään nukkumaan ja silloin mä mietin, että miksi se aina tekee tollasta. Nellin urheilijan elämä, se on urheilijan elämää. Aamutreenit, koulu ja sitten taas pikkutankkaus ja treenit. Viikonloppuisin, vaikka ei olisi pelejä, niin kyllä silti, että se ei ole pitää sängyssä makaamista, vaan se on oikeasti jotain aktiviteettia. Nellin huumorintaju on aika samanlainen kuin mulla ja Nellin huumorintaju on ehkä vähän yksinkertainen, joten en mä oikein muuta osaa sanoa. Nellin saa nauramaan varmaan, kun kertoo niin kuin omakohtaisia kokemuksia tai tapahtumia, mitä on käynyt, niin ne on varmaan kaikista parhaimpia Nellistä. Joo, vahingoiloinen Nelli kyllä on. Häviäjänä mä oon ehkä sellainen, mä mökötän varmaan hetken. No sit vähän riippuu, että jos on vielä sellaisia ihmisiä, ketkä niinku vähän aukoo päätäkin, niin sit alkaa vähän ärsyttää, mutta kyllä se aika nopeasti menee ohi se mökytys. No pelin tilanteessa, jos vastustaja niin kuin yrittää jotain aukoa päätä, niin no, yleensä mä lähden silleen liikkeelle, että jotain nauraskelee vaan, että ei sillä lailla hirveästi ota siitä mitenkään itsensä. Että totta kai vähän riippuu, että ketä pelaaja, mutta siis yleensä sillä lailla naurun kautta. Oletteko te ehtinyt perehtyä siihen aiheeseen? Ai niin kuin tähän? Niin, nimenomaan. No täältä löytyy kyllä aika paljon tällaisia juttu, mitä tästä on tehty. Täällä kämpillä me yleensä tehdään yhdessä aika paljon ruokaa. Ja aika helppo, jos on kiire treeneihin, niin makaronia ja jauhelihaa. Ja se on varmaan meidän lemppari. Mut sit tietty, jos on jotain spessumpia ruokia, ne yleensä Nelli äiti on tehnyt ja tuonut meille. Meidän tyypillinen ilta on, me katsotaan yleensä yhdessä jotain ihan outoja sarjoja. Tai sitten me ollaan molemmat omissa huoneissa ja katsotaan omia sarjoja omalta läppäriltä. Varmaan vaikka me katsottaisiin eri sarjoja, niin me saatetaan silti olla samassa huoneessa, samassa sängyssä ja katsoa siinä vaan eri sarjoja. No 10 vuoden päästä, niin kuin jos mä näkisin itse, niin kyllä se olisi hienoa, että pystyisi pelaamaan niin kuin ammatikseen jääkiekkoa. Että
se olisi niinku sellainen iso asia. No mulle ei olisi niinku väliä, että missä maassa mä olisin, että kunhan mä vaan saisin niinku pelaa ammatikseen, niin se olisi hienoa. No niinku jääkiekossa mun unelma olisi päästä niinku olympialaisiin ja siellä menestyä mahdollisimman hyvin, että se on niinku sellainen isoin unelma. Nellillä on maailman pahin puhelinriippuvuus. Sen kanssa välillä tosi vaikea käydä kaupassa, koska se pitää sitä puhelinta. Sitten mä kysyn, että no mitäs me tarvitaan, niin ei voi vastata, koska sillä on joku viesti kesken. Jos Nellillä viedään puhelin pois viikoksi, niin se luultavasti ottaisi mun puhelimen tai jonkun toisen puhelimen, mutta ei se kyllä ilman puhelinta olisi.